No niin, perinteisesti Noniinilla sisään. Täällä on mulla haastattelussa nyt sitten driftaava pariskunta, Krisse Aalto ja Juha Pöytälaakso. Mä oon tässä tekemässä Chicago Driftille tämmöstä vähän niin kuin kilpailua edeltävää tämmösiä tarinatuokioita ihmisten kanssa ja me otetaan tässä nyt ajateltu vähän sellaista tulokulmaa, että ei mennä niinku driftingin välttämättä sinne ihan syvään päätyyn teknisiin asioihin muihin. Voitaisiin ehkä enemmänkin aloittaa siitä, että ketäs te ootte ja te ootte pariskunta, driftaava pariskunta, niin voitteko kertoa vähän siitä mulle, että mistä kaukaa tulette tai mistä kaikki alkoi ja näin pois? No siis alunperinhän mä oon niinku Helsingistä kotoisin, mutta asun nykyään sit Seinäjoella ja me ollaan tämän lajin parissa tavattu, eli molemmat jo kilpaa oltiin ajettu jo kumpikin aika pitkän aikaa ja sitten ensin Juha pyysi mua tekee jotain kyydityksiä sen yhteistyökumppaneille ja kyyditettiin sit yhdessä ja sit siellä tuli idea, että ajettaisiin samassa tiimissä. Se tuli itse asiassa sen aikaiselta yhdeltä yhteistyökumppanilta. Minkä takia teette ajaa yhdessä? Mä ajattelin, että no niin, ehkä me voitais. Ja sitten me huomattiin, että on kiva tehdä jotain muutakin yhdessä. No niin. Se oli sopivan lyhyt tähän näin, koska mä tiedän, että täältä tulee olemaan niin paljon kaikenlaisia juttuja tässä videolla. Sitten jos mennään vähän teidän tonne autoihin. Nythän drifting on tämmönen laji, missä säännöt on niinku periaatteessa aika vapaat verrattuna moneen muuhun moottoriurheilun lajiin, ralliin, muihin tällaisiin, puhumattakaan jostain kilpa-autoilun tällaista yksi tyyppi luokista, missä oikeastaan melkein mikään ei ole vapaata. Mutta driftingissä on. Meillä on tässä taustalla, Krisse, sun Bemari E36. Mitä siellä on pellin alla? No pellin alla on tommonen Chevin 6-litrainen V8 ja sit siinä yksi ahdin. Eli tällaisen M3 korin on vähän niinku pilannut vaihtamalla sinne tekniikan, mutta mä tykkään, niinku vapaus on mulle tärkeä arvo yleisesti elämässä, että mä haluan vapaasti voida valita itse ja päättää asioista itse, niin sen takia drifting on ehdottomasti mun laji. Ja Juha on samaa mieltä. Vapaus valita on. Joo, ehdottomasti sehän on tämän lajin yksi semmonen suola, että se on niin vapaata ja ei rajoiteta tehoja ja tällaista. No nyt kun hyppää tässä välissä jo keskeytän. Tehot, paljon sul tosta lähtee tosta LS:stä? No eiköhän siitä yli 1000 heppaa saa jos haluaa, mutta mun mielestä nämä tehokeskustelut on ehkä vähän tylsiä, koska se riippuu niin paljonhan säätäjästä, penkistä ja kaikesta, että sä saat samasta autosta eri dynossa ihan eri lukemat. Mä oon ihan samaa mieltä tästä, mutta me tehdään nyt kontenttia myös niille, jotka ei ole tutustunut vielä aiheeseen ja 1000 hevosvoimaa on ihan jäätävä määrä. Joo, en mä sillä lähde radalle, mutta siihen on niinku kaikki edellytykset. No mitäs sit Juha, sulla on tommonen taas sitten vähän uudempaa korimallia, Bemari E92. Sullakaan ei siinä ole Bemarin moottoria enää. Ei, siinä on Toyota Rivi 6 ja turbo myös tietysti kyljessä. Ja 2 JZ. 2 JZ, aika tunnettu näissä driftingin hommissa. Niin, se on nyt toista kautta mulla ja sitä ennenhän mulla oli Bemarin 6-moottorinen toki, niin 20 vuotta pitkälti ja nyt tehtiin tosi viime kesälle vuosi sitten sellainen vaihdos ja en ole kyllä katunut sitä vaihdosta. Kyllä. Ja teho löytyy? Joo, siellä on se reilu 900 takapyörälle. Et ihan riittävästi. Toi on semmonen, että 700 kyllä pärjää. Kun se on vaan oikea alue siinä autossa säädetty hyvin ja se toimii, niin ei sitä 1000 tarvitse. Tää ehkä mun mielestä kuvastaa lajin tavallaan sääntöjen hyvyyttä, että se ei ole se, että sä saat sit 100 heppaa enemmän siitä koneesta, että sillä ratkotaan niitä kisoja, vaan se on nimenomaan se, että rakennetaan hyvin ajettavaa moottoria ja tavallaan, että se, kaikilla on mahdollisuus rakentaa kuitenkin jokseenkin järkevällä budjetilla se moottori, mikä siihen tarvitaan. Että se ei ole sellainen, että se tarvii tehdastiimin ja satoja tuhansia rahaa siihen, että se on ylipäätään mahdollista. Niinpä. Vaikka varmaan satoja tuhansia menee silti. No menee silti joo, mutta ei pelkkää moottori. Joo. Teillä on ollut sitten tässä aika kiinnostava asia myös tän talveen tai nyt off-seasonilla tää Drifting Akatemia-homma. Ja tuossa mä otin vähän B-rollia tuosta toisesta autosta, mikä siihen liittyy. Laitetaan sitä tähän päälle myös samalla kun jutellaan, mutta mun mielestä on äärimmäisen mielenkiintoinen idea
ajatus ja myös sellainen, että varmasti on, ja mitä nyt olen vähän seurannut asiaa, niin ilmeisesti on kiinnostusta ollut. Meillä on ollut ihan hyvin myyntiä näihin kurssipäiviä, kurssikoulutukseen, mistä te puhutte? Niin me puhutaan kurssipäivistä. Joo. Kesäkurssit alkaa nyt sitten ja viime talvi pidettiin talvikursseja ekaa talvea. Ja mä nyt oon tehnyt niin kuin BMWlle yli 10 vuotta jo ajokoulutusta ja on sitten BMW-tehtaan sertifioima ajovalmentaja ja autokouluopettaja, eli niin kuin tehnyt pitkään sitä hommaa. Ja mä ajattelin, että hermot on kunnossa joo, ja vähän niin kuin itsekin oppinut, että miten saa toisen oppimaan ja mitkä on niitä tärkeitä juttuja ja miten sen niin kuin saa alkuun ja niitä onnistumisen kokemuksia asiakkaille, niin haluttiin sitten tuoda se tänne driftingin puolelle myös. No mikä nyt sitten tähän mennessä, nythän se on ollut ilmeisesti talvidriftausta, niin mikä teidän niin kuin oma kokemus sitten tähän mennessä on ollut siitä toiminnasta? Yllättävän positiivinen, niin kuin, tai siis sitä, että kaikkihan meillä meni niin kuin tosi hyvin se talvihommat ja ne autot oli ei ollut mitään isompia ongelmia, että selvittiin päivistä ja ei tullut mitään niin kuin semmoista katastrofia. Totta kai nyt kesäkäytössä sitten toi auto on kumminkin semmoinen täysverinen Pro-luokan auto voi sanoa ja kaikki, tai ei välttämättä kaikki, mutta suurin osa tietää, että näihin saattaa tulla aika lailla ties mitä vikaa yhtäkkiä, että se nähdään nyt sitten kuinka kesäpäivät menee, että toivotaan, että toi pysyy nipussa ja päästään päivät pitää niin kuin on suunniteltu. Meillä sitten mukana vara JZ:tä tuolla kuljetuskalustossa vähän niin kuin kisoissakin, että jos menee sitten no ei ole tohon autoon niin kuin mukana siellä, että sitä ihan siinä tunnin lounastauolla vaihdeta sitä moottoria, mutta kyllä vahva luotto on että se tulee kestä. Kyllä. No sitten päästään tästä sopivasti, käytetään tätä E92 Bemaria aasinsiltana ja siirrytään tuonne Chicago Driftiin. Eli sä ajat nyt Juha tällä koulutusautolla nyt sitten Chicago Driftissä, joka johtuu täysin logistisista syistä. Joo. Eli pääkilpa-auto on silloin jossakin päin Italian ja Espanjan välimaastossa, tai ehkä jopa jo Espanjassa. Ei, mä itse tiedän hyvin tarkkaan, sä tiedät missä hyvin se on tarkkaan. silloin. Kyllä. Niin sä oot siellä ajamassa sitä bussia. Joo, koska meillähän on tässä sellainen pieni paletti pyöritettävänä, että tosiaan molemmat haluaa ehdottomasti ajaa Chicagossa, mutta Juhalla on tosiaan viikkoa ennen kisa Italiassa ja viikko Chicagon jälkeen sitten Espanjassa. Joten homma menee niin, että mä lähden tasan 3 viikon päästä ajan tuota bussia Italiaan ja Juha lentää sinne, ajaa sen kisan, lentää kotiin. Sitten mä jatkan matkaa Ranskaan ja aika lähellä Nizzaa mä jätän ton bussin yhdelle leirintäalueelle parkkiin. Johonkin P-paikalle hylkää bussin. Ja lennän sitten Suomeen ja ajan kanssa Chicagossa. Ja Juha ajaa siis tuolla akatemia-autolla, mä ajan omallani ja sitten mä lennän takas Nizzaan ja jatkan ajamista Espanjaan ja sitten Juha lentää Espanjaan ja ajaa Espanjassa kisan ja sitten tosi kärryillä siinä Nizzan kohdalla. Joo, mutta tää on ollut pieni tämmönen pala. Joo, ja mä voisin sen verran vielä sanoa tosta, että vaikka ei olisi tällaisia logistisia pääkilipuri niin kuin näin, niin mä haluan silti ajaa tällä autolla, koska mä uskon, että varsinkin jos puhutaan Suomi-kisoista, niin se jää autostakin niin kuin podiumpaikkaa. Mua kiinnostaa tosi paljon ajaa tuolla autolla ja vielä kun se on vähän semmonen, se moottori ei ole ihan niin loppuun asti tehty mitä siinä pääkilipurissa, niin haluan ajaa muutenkin ja uskon, että se ei niin kuin autostakin pärjää. Chicago Driftin ratalayoutti ei ole varmaan semmonen, missä nyt tarvittaisiin just se 1000 hevosvoimaa ei, mutta toki siellä on nyt vuosi vuodelta Chicago Driftikin laajenee ja kehittyy ja nyt se on Net-sarja myös siellä, että vielä enemmän on niinku kovia kuskeja. Kyllä, ja on pitkin Pohjoismaita ja Baltia on kuljettajia ja siellä on näin niin kuin itse olen jotenkin mun mielestä todella herkullinen se kattaus siinä, että siellä on esimerkiksi Daniels Baumanis ja sitten on Aku Airaksinen, että on niinku nuoria nousevia kovia kuskeja ja kovalla kalustolla ja silleen, että varmasti saa niinku mitattua kyllä sen oman suorituksen siellä myös. Kyllä. Hei, Chicago Driftiin, jos vielä mennään, niin miten, mä oon tätä vähän aina kaikilta tähänkin mennessä kysellyt, että
te niin kuin näette, että mikä on Chicago Driftin merkitys suomalaiselle driftingille? Nythän se on tietysti osa Nets-kilpailua, se on joskus ollut osa SM-kisaa, se on ollut joskus ihan niin kuin pelkkä oma kilpailunsa. Siis tässä oli niin 3 vaihtoehtoa, kyllä tämä nyt on järjestetty. Mutta se, että miten te niin kuin sen näette? No mä koen kyllä, että Chicago Driftistä on tullut vähän semmonen drifting-skenen niin kuin sellainen, mikä pitää olla se kisa. Siitä on tullut, onko tää nyt 3. vai 4? 3. Joo, et silloin kun Mr. Pesonen ilmoitti tästä ja se vähän arvelutti, että mitenkähän Niko tulee pärjää, mutta hyvin näköjään tuli pärjää ja nyt siitä on tosin tullut semmonen niinku yksittäinen pääkilpailu, mikä Suomessa on, ainakin mun silmissä, ja niinku, että siellä pitäisi päästä ajaa. Joo, ehdottomasti. Ja osa kisoista on välillä sellaisia, että huomaa, että ei ole ehkä ajateltu niinku kuskin näkökulmasta sitä kisaa, mutta Chicago ei ole sellainen. Eli sinne on niinku älyttömän kiva tulla. Siellä on ajateltu kuskeja, siellä saa niinku osallistumismaksulle vastinetta, pääsee oikeasti ajamaan. Jos on jotain ongelmaa tai kuskilla jotain, mitä sä tarvit apua johonkin, niin sitä varmasti saa. Ja kaikki toimii kuskin näkökulmasta ihan älyttömän hyvin, mutta sitten myös yleisön näkökulmasta, että siellä on niinku onnistuttu tavallaan joka osa-alueella poikkeuksellisen hyvin. Ja kyllähän siis Nikohan on tehnyt ihan valtavan työn siinä, että se on nimenomaan ajatellut asiaa niin, että se on tapahtuma eikä vaan pelkkä autokilpailu. Että se on niin kuin, ja siis mä ihmettelen, mistä sillä riittää virtaa siihen kaikkeen. Joo. Mutta joka tapauksessa tähän mennessä mitä itse olen touhua seurannut, niin olen vakuuttunut siitä ja varmasti ei tule olemaan yhtään ainakaan huonompi kuin edelliset päinvastoin. Ei varmasti. On myös se semmoinen asenne, että opitaan niistä mitä aikaisempina vuosina on ollut tai ei mennyt niin hyvin. Mutta... Joo, ainahan tietysti voi kehittää, mutta kyllä niin kuin tällä hetkellä se on ihan niistä Suomi-kisoista siellä kärjessä mun mielestä. Että jos mun pitäisi vaan valita yksi kisa, minkä mä ajan, niin se olisi Chicago. Hyvä. Hei, missä teitä voi seurata somessa? No, mun juttuja on pääasiassa YouTubessa ja Instagramissa ja vähän Facebookissakin Power2 Driftiin. Ja mut löytää nimellä Krisse Aalto. Laittakaahan seurantaan ja minä kiitän teitä oikein paljon tästä haastattelusta. Oli mukava jutella ja odotan tosi paljon tulevaa kautta Chicago Driftin ja Driftmastersin osalta. Jatketaan siellä sitten varmaankin tarinointia vielä. Joo. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Chicago Drift on taas täällä ja isompana kuin koskaan. Huipputason Drifting Show valtaa Lahden urheilukeskuksen toukokuun 8. ja 9. päivänä. Luvassa on savua, vauhtia ja täysin käsittämättömiä ajosuorituksia Lahtihallin piha-alueella. Liput ovat myynnissä nyt. Nappaa omasi heti osoitteesta chicagodrift.fi.